Moi! Moi! Tänään on 19. helmikuuta ja me olemme nyt, olisiko peräti 3. viikko, kun ollaan täällä. Mm-hmm. Tänään me ollaan vähän suunniteltu eteenpäin tuota meidän graafisen suunnittelun yritystä. Jo tässä näkee näitä meidän hienoja logoja, jotka tietenkin ovat peilikuvana, mutta kyllä. Kajaani Design Mafia. Totta, jos joku ei osannut lukea. Eli tänään ollaan väkerretty nettisivujen parissa ja saatiin viime viikolla domain, joka on www.kadema.fi. Siellä ei vielä ole mitään, mutta tulee olemaan vielä. Saa siellä käydä, jos haluaa. Ja tarkoitus olisi ne nettisivut toteuttaa semmoisella Joomla-julkaisujärjestelmällä. Terveisiä Kämäräisen joukolle ja Juhalle. Ja niin, mitäs muuta me tänään? No tänään meni koko päivä noissa meidän hienoissa taustakuvissa ja logoissa ja sähköpostioptimoinnissa ja kaikessa semmoisessa, että mitäs niin, aikaa vievää on, että kun teet 4 eri taustakuvaa ja mikään ei osu oikein kohdalle, mutta nyt on hyvä taustakuva. Täytyy olla tarkka, että tulee hyvää. Ja kuuset on kuulemma puolankalaista maisemaa. Hipi. Sitä me tähdättiinkin, tai siihen tähdättiinkin. Eipä muuta. Siinäpä tämän päivän. Minuutti 30. Loppu.